hei. Kansa toivoo paljon enemmän. Onko elämälläni vastike? Onko elämälläni tarkoitus? Tililtä tilille. Rahaa. Aina vaan rahaa. Tililtä toiselle. Soittamalla numeroon 24528 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ukkokontaktit ry 94 92600 Alivieskan. Vaivaako armoton kanssanen? Ei hätää. Ilokaasu Oiuskangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaksi alta-aikayksikön. Tule Oiuskankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Oiuskangas. Tarviko tonnisi luksia tai lampaasi sörintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukkat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeuden lyö. Jäätkö viivalle kuin tikkusoltaan? Ei hätää, meiltä tehoimen suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja tehovaimennin. Avisolkoy, ajo edestä ja takaa. Ja sitten taas yön viimeiseen runoon. Tämän on lähettänyt nimetön. Kiehtovaksi ohjelman tekee se, että itsekin luen ne ensimmäistä kertaa. Ja otetaanpa yön ensimmäinen runo. Runon on lähettänyt Matti Maankorvesta. Runon nimi Kansan vastike. Yhtiöt niittävät sen, minkä kylvävät. Kansa toivoo paljon enemmän.
Onko elämälläni vastike? Onko Voi vittu, juonut elämälläni siekin tarkoitus? jotain. Tililtä tilille. Rahaa. Aina vaan rahaa. Tililtä toiselle. Syön Se rahani niinku päivittäin. pitää oikeesti juo. Vittu, me ainakin juon. Oot se niinku ihan selvinpäin, hei. Oot se niinku noin vitun tylsä, että sieltä ei oo mitään. Vittu, kun me ollaan syksyllä tuon hotelliravintola-ala harjoittelemaan, mutta kun täällä Peräjärvellä on vittu mitään paikkoja. Voi vittu, juonut siekin jo.